luku ja kestä 22 joitakin eteenpäin. Niin tapahtui eräänä päivänä, että hän astui opetuslapsinensa venheeseen ja sanoi heille, menkäämme järven tuolle puolen. Ja he lähtivät vesille, ja heidän purjehtiessaan hän nukkui. Mutta alas järvelle syöksyi myrskytuuli. Venhe tuli vettä täyteen, ja he olivat vaarassa. Niin he menivät ja herättivät hänet sanoen, mestari, mestari, me hukumme. Ja herättyä hän nuhteli tuulta ja veden aallokkoa, ja ne asettuivat, ja tuli tyven. Ja hän sanoi heille, missä on teidän uskonne? Mutta pelko oli vallannut heidät. Ja he ihmettelivät sanoen toisilleen, kuka onkaan tämä, kun hän käskee sekä tuulia että vettä, ja ne tottelevat häntä. Ja he purjehtivat gerasalaisten alueelle, joka on vastapäätä Galileaa. Ja kun hän oli noussut maihin, tuli häntä vastaan kaupungista mies, jossa oli riivaajia. Ja hän ei ollut pitkään aikaan pukenut vaatteita ylleen, eikä asunut huoneessa, vaan haudoissa. Kun hän näki Jeesuksen, parkaisi hän ja lankesi maahan hänen eteensä ja huusi suurella äänellä. Mitä sinulla on minun kanssani tekemistä, Jeesus, Jumalan korkeimman poika? Minä rukoilen sinua, älä minua vaivaa. He olivat menossa gerasalaisten alueelle. Opetuslapset jo sitten matkalla saivat melkein sydänkohtauksen kauhusta, kun meinasivat hukkua. Mitä tässä oli merkillistä, että he olivat menossa gerasalaisten alueelle? Se oli sitä Golanin aluetta Galileassa, joka tunnettiin erityisen syntisenä alueena. Ja tiedämme näin ollen, että se on juutalaisille ollut saastaista se alue. Ja nyt kun sekin vielä valkeni opetuslapsille, että he menee sinne, niin mitäköhän he ajatteli. Ja sitten vasta kauhean paikka tuli, kun tuli haudasta mies, joka oli riivattu. Saastaa saastaisuuden päälle. Miten lainka opetuslapset selvisi? Mä halusin ottaa esille tämän saastaisuuden, koska juutalaisillahan on se saastaisuus, ei ole samaa ihan kuin pelkkä siis synti. Juutalaisille vieras alue on jo saastainen. Ja jos käy vieraalla alueella, niin kuin sotilaat, kun oli sotimassa, kun ne tuli kotimaan, niin heidän piti puhdistautua. Ja nyt tämä puhtaus, joka koski paitsi leeviläisiä, niin laki vaati erityisesti papeilta sitä puhtautta, mutta myöskin muilta juutalaisilta, mistä he saastuivat. He saastuivat nimenomaan kuolleista, jos he olivat kuolleen lähellä tai jos he koski kuolleeseen. Myöskin kuollut eläin saastutti heidät. Kaikki tämmöiset ihotaudit, kuten pitali esimerkiksi, niin se saastutti lähelle tulevan. Ja lisäksi sitten niin kaikki pakana-alueet ja niin ilmoitettiin, että ne on epäpuhtaita alueita. Ja kyllähän Jumala erotti oman kansansa aika jyrkillä sanoilla, että miten heidän tulee toimia niin, että he erottautuu muista kansoista.
Ja mä ymmärrän, että tämä oli yksi syy, minkä tähden juuri uskoon tulleet juutalaiset ei kerta kaikkiaan meinannut ollenkaan evankelioida pakanoita, kun heidät oli niin jyrkästi laki erotti kaikista muista. Nyt tämä oli kuin aasinsilta tähän kertaisen, mistä mä puhun. No ei aivan, kyllä se sisältyy tänne. Nimittäin mulle tulee Suomen Kuvalehti ja siinä oli, oliko tämä nyt ihan viimeinen, ei toiseksi viimeinen Kuvalehti, niin oli tämmöinen kirjoitus, jonka otsikko on Kadonneen aarteen metsästäjät. No minä mielenkiinnolla katsomaan, mitä hän aarteita nyt koskee. Sitten lukee alla, toimittaja Malmberg etsi tohtori Juveliuksen papereita, jotka tutkija Stewart löysi, eli Stewart. Jaha, no sitten kun mä luin vähän enempi, niin tämähän on ihan valtava asia. On kysymyksessä aarteen etsijä, jonka oli suomalainen, jonka nimi oli Walter Juvelius, joka oli syntynyt 1800-luvun lopulla. Ja mikä oli se aarre, mitä hän etsi? Eikä hän yksin, vaan hän sai sitten kaverinkin. Hän on syntynyt 1865 ja kuoli 1922. Eikä hän ollut kuka tahansa. Hän oli oikein oppinutta Juveliuksen sukua, tohtorismies, yliopiston opettaja, mutta hän oli kuitenkin, tämä Malmbergin jutussa niin on kerrottu, että tämä Juvelius, niin hänen aloitteestaan niin aloitettiin kaivaukset Jerusalemin temppelillä ja etsittiin liiton arkkia. Nimittäin Juvelius oli ollut yhteyksissä juutalaisiin kappalisteihin. Hän oli perehtynyt juutalaiseen numerologiaan. Kappalismihan harrastaa sitä. Ja nyt hän oli selvittänyt Hesekielin kirjasta. Siellä on salakirjoitus sisällä kirjoituksissa. Ja hän oli selvittänyt sen salakirjoituksen ja siellä kerrottiin, että liiton arkku ehdittiin kätkeä ennen kuin ensimmäinen temppeli tuhottiin. Ja hänellä oli se poltti hänessä, että hän haluaa mennä sinne etsimään sitä, koska siinä kirjoituksessa hesekielis ilmoitettiin, että se on siellä temppelivuoren sisällä, jossakin niistä käytävistä. Ja niinpä nämä sitten lähtivät hetkinen, kuka se olikaan, nyt mä en muista kuka se toinen oli, täältä niitä nousee sitten vähän heidän päästä, mutta kuitenkin, niin he lähtivät sitten kaivauksia tekemään ja hän tiesi, että se on niin kuin siellä eteläpäässä, temppelialueen eteläpäässä, se kohta, mihin se on kätketty. Että 0,5 kilometriä ennen temppelialuetta sinne etelään päin, niin sieltä saakka pitää kaivautua maan alle. No, hän meni sitten kaverinsa kanssa sinne maan alle kerran. Ja hän oli tehnyt siitä kartan, numerologisen kartan, se Hesekielin perusteella. Ja sitten sen numerologian perusteella he valitsivat aina tunnelin ja seuraavan ja näin. Ja he olivat jo varsin pitkällä. Ja sitten se ajankohta oli semmoinen, jonka he valitsivat, että siellä ei ole niitä vartioita paikalla. Että menee niin kuin sillä yöaikaan. Mutta kun ollakaan yövartija olikin tullut ja yllätti heidät, ja he joutuivat sieltä suinpäin juoksemaan karkuun niin äkkiä kuin pääsivät, ja pakenemaan, koska se oli kauhistus sekä juutalaisille
että muslimeille, että kristityt hyökkää ja murtautuu temppelialueelle niin, että Jaffoon saakka sitten pakenivat loppujen lopuksi. Tämä oli toinen, mutta tämän kirjoituksen alussa on tämmöinen teksti. Kuukausiliitteessä julkaistiin tammikuussa 2017 Ilkka Malmbergin, hän on kuollut 2016 ja se kirjoitus on julkaistu 2017 tammikuussa ja se oli hänen viimeisensä. Viimeiseksi jäänyt lehtijuttu otsikolla Luvattu lehmä. Ja nyt ollaan punaisessa lehmässä, eli punaisen hiehon uhrilehmästä on kysymys. No minä tietysti etsin sitten tämän uhrilehmäkirjoituksen, kun se oli 2017 kuukausiliitteessä. Niin mä hain sen esiin ja mä oon printannut itselleni siitä asioita, koska mun mielestä se oli niin hauska, että suomalainen mies on niin jotenkin innostunut siitä, että hänen täytyy ensin mennä etsimään sitä liiton arkkia. Olisi luullut, että juutalaiset ei uskalla mennä, kun ne pelkää, että he astuu sinne kaikkein pyhimpään vahingossa. Menee liian lähelle. Mutta mä en ole ollenkaan varma, etteikö tämä Walter Juvelius olisi juutalaista sukua. Musta vähän tuntuu hänen elämäkertaa, kun selasi, niin mä ajattelin, että ei sunka vaan ole juutalaista verta. Tiesi sit itse tai ei. Mutta hän oli myös runoilija. Hän on muun muassa tämä Walter Juvelius nimellä Walter Juvan. Niin kirjoittanut sanat lauluun Karjalan kunnailla, että tämmöinenkin tieto. No, mennäänpäs tämän. Mä hain sitten seuraavan tekstin. Walter Juvan aikaa Jerusalem ja silloinen Palestiinaksi kutsuttu alue kuului Osmanien valtakuntaan, eli Turkkiin, ja pääkaupunki oli Konstantinopoli. Jerusalem oli silloin surkea näky, se tulvi pyhiinvaeltajia, kerjäläisiä, rikollisia, ja itkumuuri oli keskellä saastaista slummia. Tämmöinen. Mun täytyy nyt haalia hiukan täältä, mulla ei ole oikein vahvoilla tämä. Salaperäinen suomalainen oli paljastanut Hesekielin ennustukseen kätketyn salakirjoituksen. Siinä se kerrottiin se, missä se liiton arkki on. Niitä kaivauksia he aloitti vuonna 1909. Mutta mitään ei löytynyt. Se on Monty Parker, mä sanon nyt näin kun kirjoitetaan, niin oli se hänen kaveri, siis brittiläinen, englantilainen mies. Ja sieltä ei kumminkaan sit mitään löytynyt sieltä alueelta, mihin saakka heidän oli määrä mennä. Mutta tämä Parker halusi leikkiä tulella ja hän halusi päästä oikein sinne temppelivuoren alle. Ja silloin hän onnistui lahjomaan alueen valvojan, että heille se onnistuu. Mutta he olivat arabiasuihin pukeutuneita, mutta silloin just se yövartija kuitenkin yllätti. Y 1910 Juva sairastui ja palasi Viipuriin. Siellä hän kirjoitti romaanin Valkoinen kameli. Hän sairastui vakavasti syöpään ja menehtyi siihen. Hän oli kaavaillut sitä, että hän palaa vielä Jerusalemiin
tekemään niitä etsintöjä, mutta sitten syöpä vei miehen. Nyt ortodoksijuutalaiset ei millään malttaisi odottaa sitä Messiaan tuloa, eikä edes hiehoa, vaan he kolmesti päivässä lausuvat rukouksen, että alettaisiin rakentaa kolmatta temppeliä. Ja kaikkein jyrkimmät tietysti haluaisi aloittaa sen rakentamisen heti. Ja silloin 67 kuuden päivän sodan jälkeen niin Jerusalemin vanha kaupunki ja juutalaiset niin pääsi vanhaan kaupunkiin ja itkumuurille. Muistamme varmaan, että Moshe Dayan teki suuren munauksen. He olivat vallanneet sen koko alueen, myöskin Itä-Jerusalemin, ja se oli heidän juutalaisten hallussa, mutta hän luovutti temppelialueen muslimien hallintaan vapaaehtoisesti. En ole lukenut ikinä semmoista tekstiä, jossa kerrottaisiin hänen ajatuksiaan, että miten hän semmoisen päätti tehdä. Mutta kolmannen temppelin rakennus, sitä valmistellaan ja siellä temppeli-instituutissa itkumuuri auki on vastakkaisella laidalla on se instituutti ja siellä on kaikki uhraamiseen vaadittavat välineet valmiina. Me käytiin siellä mun ryhmän kanssa kerran ja siellä on tosiaan ihan kaikki mitä oli temppelissä ja jo lehtimajassa, mutta siinä ei kun afasia. Mutta temppelisalueella kuitenkin niin on niitä etupiha ja sitten on se uhripaikka ja sitten on kaikkein pyhimmän, tai ensin on pyhä ja siinä ne tarvikkeet ja sitten on se kaikkein pyhi on ylipappi, vaan voi mennä. Niin siellä on kaikki ne, siellä on puhdistusaltaat ja kaikki tehty ja siellä on näkyleipäpöytä. Ja se on kyllä ihan erinäköinen, miksi Raamatus kuvaillaan. Mä ihmettelin, kuka muu ihmetteli. Niin kun Raamatus sanotaan, että pantiin leivät pinoon päällekkäin, ne uhrileivät aina. Ja sitten rappit vaihtoi aina, tai ne papit, niin ne vaihtoi aina sapattina, sitten vaihdettiin uudet leivät. Ja niitä oli 6 pinossa aina, eli jokaista Israelin heimoa, Jaakobin poikien heimoja, niin kuvasi 1 leipä. Ja ne oli siellä pinoissa, sanoi Raamattu ihan selkeästi, mutta siellä oli semmoinen ihmeellinen tehty siitä pöydästä, että siinä oli monta tasoa tällä ja erillisiä tasoja, miten ne leivät sinne oli laitettu. No, se on heidän asiansa, mutta kuitenkin. Kynttiläjalka, siellä on kultainen kynttiläjalka, eli menora valmiina ja niin edelleen. Nyt tämä punaisen hiehon tarina jatkuu sitten, että kun se hieho tarvitsisi jollain tavalla saada aikaiseksi ja sitten ja sen pitäisi olla täysin punainen. No tämmöisiä karjalaumoja on sitten USA:ssa, Amerikan mantereella ja sitten yhden amerikkalaisen johdolla, mikä sen nimi olikaan, niin sinne Amerikkaan sitten lähti ei enää tämä Walter Juvelin, koska hän siirtyi ajasta jäisyyteen ennen tätä. Glydelot, miten tämä sitten äänetä, mississippiläinen helluntaisaarnaaja ja karjan kasvattaja. Raamatun tutkimuksensa perusteella hän oli vakuuttunut, että Jeesuksen paluu vaatisi vain 3 asiaa. Juutalaista Jerusalemia, kolmannen temppelin rakentamista ja punaisen vasikan tuhkaa.
Ja sitä varten Lot matkusti Jerusalemiin tapaamaan temppeli-instituutin rappeja ja ryhtyi yhteistyöhön rabbi Chaim Richmanin kanssa. Ja tälle kristitylle karjankasvattajalle oli tuttu asia, nämä karjalaumat siellä Amerikassa, mutta hyvin jännittävä tämä matka ja eksoottinen tietysti sinne Jerusalemiin. Yhdysvalloissa on tätä Red Angus-karjaa, ja tämä Lot ehdotti, että ensimmäinen 500 eläintä, semmoinen lauma, kantavia lehmiä voitaisiin lähettää Israeliin jo seuraavana syksynä. Ja nyt ollaan vuodessa 1989. Että on niin kuin, en mä ole tämmöisistä kuullut, että ne lehmiä menisi lennättää. Mutta kyllä Suomessakin kulma siitä kirjoitettu on. Mutta sitten niin, he miettivät, että miten ne siellä Israelissa selviäisi, mutta karjajalostuksen kautta hän arveli tämä Lot, että kyllä se tulee onnistumaan. Rappien mielestä oli hyvin merkityksellistä myös se, että tämän karjan kasvattajan nimi oli Lot. He kuuli siinä nimen Lot, eli hurskas mies. Joo. Ja tämä Lot oli ystävystynyt sitten tämmöisen nebraskalaisen karjan kasvattaja Dan Strakan kanssa, joka myös oli Red Angus-miehiä ja kiinnostunut asiasta. No, Lot uskoi, että yhdessä tämän Strakan kanssa he voisivat kasvattaa hienon karjan, rahdata se Israel, kyllä heillä oli business mielessä enempi kuin mikään juutalaisten uhri. Niin he voisivat kasvattaa hienon karjan ja rahdata Israeliin. Että jopa 50 000 päätä ahneus pilkotti jo. Ja hän rupesi keräämään sitten rahoitusta kuntoon. Sehän on kallis paukku, kun ne piti Boeing 747 koneilla lennättää ja tehdä sitten niin kuin navetaksi ne, että lehmät kestää sen matkan. Kyllä on sisua. Mun mielestä oli huvittava. Ja lehmän hinnaksi tuli näin ollen 2000 dollaria. Ensin lehmä ja sitten lento. Ja Lot kiersi, sitten hän oli helluntaisaarnaaja ja kiersi herätyskokouksissa puhumassa ja keräsi uhria tätä varten. Lehmät saaralle lennätettyä. Joo. Joo. Joo, ja sitten hänellä oli valokuvaaja, hauskasti tuttu nimi, valokuvaaja Markus Jokela, niin oli mukana sitten kuvaamassa, kun matkoja tehtiin, ja tätä kuukausiliitettä varten niin Jokela haastatteli liitepäällikkö Lauri Malkavaaraa. Ja Markus Jokela muistaa, kuinka Malmberg alkoi muutama vuosi sitten kertoa hänelle outoa tarinaa näistä Raamatun kirjoituksista ja karjan kasvatuksesta ja lehmien lennätyksestä. Vanhan testamentin tekstien pohjalta on kehittynyt ennustus, jonka mukaan Messias voi tulla, kun hän ensin jossakin syntyy lehmä, jonka karva on kokonaan punainen. Ja sitten täytyy se temppelikin jo olla. Kerran puheessani mä puhuin punaisen hiehon uhrista, joka on kaikkein pyhin uhri juutalaisille. Nyt he päätti sitten lähteä sinne sitä karjaa katselemaan ja valkkaa vissiin. 2009 he tekivät
pikkukylästään uuden jutun kuukausiliitteeseen on tulossa myös kirja. Ja miehet päätti lähteä taas matkaan, koska siihen oli löytynyt tämän Table Rockin lisäksi toinen syy. Punaista lehmää jalostettiin O'Neill-nimisessä pikkukaupungissa. Sinne oli Table Rockista 500 kilometriä matkaa ja suomalaiset sen kun ajamaan. Musta tämä on niin mainio asia sen tähden, että suomalaiset näkee tässä vaivan. Mutta mä haluan lukea nyt sen punaisen hiehon siitä uurista sen, mitä Raamattu sanoo siitä. Se on 4 Mooses 19. Ja Herra puhui Moosekselle ja Aaronille sanoen, tämä on lakimääräys, jonka Herra sääsi sanoen. Käske israelilaisia tuomaan sinulle ruskean punainen virheetön hieho, jossa ei ole mitään vammaa ja jonka päälle iestä ei vielä ole pantu. Antakaa se pappi Eleasarin haltuun ja vietäköön se leiristä ulos, teurastettakoon hänen edessään, siis papin. Sitten pappi Eleasar ottakoon se verta sormeensa ja pirskottakoon sen verta ilmestysmajan etupuolta kohti 7 kertaa. Ja hieho poltettakoon hänen nähtensä, nahkoinensa, lihoinensa, verinensä, ynnä rapoinensa, se poltettakoon. Mutta pappi ottakoon seetripuuta, isoppikorren, helakan punaista lankaa ja viskatkoot ne tuleen, missä hieho palaa. Sitten joku, joka on puhdas, kootkoon hiehon tuhan ja pankoon sen talteen leirin ulkopuolelle puhtaaseen paikkaan ja säilytettäköön se israelilaisten seurakunnalle puhdistusvettä varten. Tämä on syntiuhri. Tämä on nyt se tuhkavesi. Punaisen hiehon tuhka sekoitettuna veteen, jolla vihmottiin sitten ihmisiä, joilla oli se, että he olivat saastuneet. Ja se säilytettiin siellä ulkopuolella leirin, tämä tuhka. Ja ne syyt, mä mainitsinkin, että jos koskee kuolleeseen, on se sitten ihminen tai eläin. Ja sitten sanotaan vielä, että olkoon saastainen 7 päivää ja puhdistakoon itsensä tällä vedellä 3. ja 7. päivänä, niin hän tulee puhtaaksi. Ja jokainen, joka ulkona kedolla koskee miekalla surmattuun tai muulla tavoin kuolleeseen tai ihmisluuhun tai hautaan, olkoon saastainen 7 päivää. Ja taas tällä tuhkavedellä puhdistus siitä suoritettiin. Huomatkaa, että myöskin hautaan. Se hauta on juutalaisille semmoinen saastuttava paikka. Kuvitelkaas nyt opetuslapsia. He menneet ensin melkein hukkuneina sinne saastaiselle alueelle. Sitten tulee vastaan pitaallinen mies, saastunut haudasta, saastunut paikka hauta. Ja Jeesus vei heidät sinne. Se oli aika rankka opetus pojille. Oppia ymmärtämään, että Jeesus on suurempi kuin kaikki tämmöiset lait, jotka tekee niin kuin saastaseksi. Että hän on sen yläpuolella. Ja sitten vielä kun ne näki, kun Jeesus ajoi ne riivaajat, sitten antoi luvan, että saa mennä sikoihin ja lauma hukkuu. Niin se oli melkoinen opetus kädestä ja
kädestä pitäen opetus, mutta kun yrittää eläytyä juutalaisen siihen lakiuskoon, joka heillä oli, ja he toteutti sitä mahdollisimman hyvin, niin se oli aika järkyttävä reissu. Palaa palalta Jeesus murensi sitä lakia pois. Ja hän omalla olemuksellaan osoitti, että Jumala, hän on Jumala, hän on suurempi kuin mitkään laki, pykälät ja lait. Et Jumalan rakkaus ja Jumalan sittemmin siitä alkoivat ymmärtää jo, että se on se Jeesuksen sovitusveri, jota kaikki uhrit kuvasti. Mutta mä katson vielä täältä, onko täällä joku tästä. Niin, mihin se sitten tyssäs? Kun niin paljon uhrattiin rahaa ja kaikkea siihen, niin se tyssäs siihen, että rahat loppu. Että he ei pystynyt niitä lehmiä ostamaan ja lennättämään Israeliin ja punaista hiehoa odotetaan edelleen. Nimittäin Raamattuhan sanoo, että niitä hiehoja, punaisia hiehoja syntyy 10. Ja ensimmäisen uhras Esra, ja sen jälkeen on syntynyt 9 tai kaikkiaan 9 punaista hiehoa. Ja sitten odotetaan, että syntyisi se 10. Ja jos me nyt luetaan, mitä sen siellä hiehon uhrauksessa oli, mitkä oli ne aineet, niin ne oli kaikki ne, jotka täyttyi Jeesuksessa. Siellä oli isoppikorsia, siellä oli seetripuu, josta oli Jeesuksen risti tehty, ja Jeesuksen punainen vaate siellä oli, ja kaikki oli, mutta he eivät häntä tunnistaneet, vaikka hänetkin uhrattiin siellä. Joo, että he edelleen odottaa sitä 10 punaista hiehoa, joka olisi täydellinen, mutta täydellinen syntyi ja sovitti heidänkin syntinsä. Ei tarvita mitään lennätyksiä enää. Herra lennättää meidät sitten veren armosta pyhässä hengessä kaikki omansa tuuliin ja pilviin kerran. Anteeksi, että tämä oli tämmöinen vähän sekasotku, tämä mun esitys. Mutta kun tässä oli tämä, tässä oli niin monta suomalaista sotki niin kuin näissä asioissa, niin mua jotenkin itseeni kiinnosti, että hyvänen aika, kuin ne voi olla niin, ja pistivät toimeksi, panivat, menivät Jerusalemia, menivät Amerikkaan ja toimivat. Et kiitos Jumalalle, että, mutta ei ne kyllä varmaan Jeesusta rakastanut silti. Mutta jos ne rakasti sentään juutalaisia. Kiitos Jumalalle. Tämmöinen oli mun hössön tarina tällä kertaa. Mutta sitten voidaan rukoilla. Muuten mulla on tässä tämmöinen, tästä Karjalan kunnalla lehtii puu. Walter Juvelius kirjoitti laulun aivan vuosisadan alkuvuosina. Sitä ei ole kirjoitettu evakoista. Se on laulu kaipuusta kotiin omille juurille. Tästä mä rupesin ajattelemaan, että hyvän aika oli hän juutalainen. Jaha, muutkin vois rukoilla, mutta mä Tommia vaivaan. Aloitatko sä? Tuuko sä ihan, tai rukoileko sä?